Masa, siinä tuli komea voitto Bosniasta tänään. Mitäkäs joukkueen peli tänään ja oma peli kentällä sujuu? No hyvin. Kyllä se lähti siitä, että oltiin heti alustasti valmiita pelaa ja tiedettiin, että kaverit pelaa kovaa ja fyysisesti ja tulee levypalloihin kovaa, niin se piti olla alustasti valmiina mätsäämään siihen ja onnistuttiin siihen ja oltiin kovempi kuin kaverit. Se oli kyllä tänään. Puolustus oli se avainsana, että siellä onnistuttiin ja sen jälkeen se flow-tila siirtyi sitten hyökkäykseen ja jokaisen pelaajan, että tuli tosi laaja rintamalla onnistumisiin, niin sit meitä on vaikea pysäyttää. Niin, joukkojen alkuisin tosiaan. Tässä turnauksessa alut on ollut aika vaikeaa tähän mennessä. Keskittykö joukkue siihen erityisellä tavalla tänään, että saadaan alkuun hyvä alku? No joo, niin kuin joka peli lähdetään aina totta kai täysillä, mutta tiedettiin, että kaverit tulee kovaa, niin siinä piti olla ehkä vähän astet vielä valmiimpana. Ja, niin kuin kaikilla oli tosi hyvä henki ja fyysisesti oli valmiina tähän otteluun ja tämä oli lopputulos, niin pitää olla tyytyväinen. Ja eilinen välipäivä, tuossa pari päivää sanoi, että Bilbaosta välipäivä vietti ehkä väärällä tavalla. Ja sitten keskityttiin viettämään välipäivä täällä oikealla tavalla. Näytti toimivan. Anteeksi. Joo. Eli eilen aamupäivä oli vähän erilainen, että käytiin koulussa moikkaamassa lapsia ja sitten sen jälkeen taas palattiin normaaliin rytmeen, että käytiin vähän taktisia asioita läpi ja sen jälkeen reenit, että vedettiin hyvät reenit alle ja puntti siihen ja sitten oltiin valmiina tämän päivän peliin. Tänään ainakin se tai näytti, että eilinen systeemi toimi hyvin, että kaikki oli tosi hyvin henkisesti ja fyysisesti valmiina, niin voi sanoa, että onnistuttiin. Ja tällä voitollahan jatkopaikka varmistuu ja huomisen peli vastustaja Puola valmistui jo sitten pelaajan tuossa kentällä ja Puolan peli on varmaan iso peli lohkosijoituksen kannalta. No joo, kyllä se näin on, että nyt hoidetaan vaan palautuminen kuntoon ja ruvetaan keskittyä huomisen matsiin, ei tätä nyt jäädä juhlimaan mitenkään. Huomenna lähdetään voittaa Puolaa ja sitten katsotaan, että mikä meidän sijoitus on ja sen jälkeen kuka tulee vastaan. Ja pari sanaa noille uskomattomille faneille. Iso kiitos ja au!